Tämä hyvälaatuinen säilörehu on tehty Next-kompleksin lannoitteita käyttämällä. Vilomix otti Next-kompleksin lannoitteet myyntiinsä, koska niillä saadaan pienemmillä panoksilla enemmän satoa ja sen sadon valkuainen on erittäin hyvälaatuista. Nitraattipitoisuus on pienempi kuin perinteisiä suolapitoisia lannoitteita käyttäen. Sen lisäksi se typpi huuhtoutuu näillä tuotteita käytettäessä huomattavasti vähemmän kuin suolapitoisella lannoitteella, eli nämä tuotteet ovat lisäksi vielä ympäristöystävällisiä. Ja pienestä huuhtoutumista johtuen lannoitteiden hyötysuhde on erittäin hyvä. Ja heinälaarus on vaikutuksia. Eli tämän vuoden kokeet ei ole vielä laskettu, mutta viime vuoden kokeet jo näytti sellaisen asian, jotta 10% vähemmän oli lannoitusta terras ja kuin peloris. Ja silti valkuainen tuli hyvä, paljon parempi ja sitten raakavalkuainen. Ja sitten nämä sulavuuret ja nitraattityppi, niin se oli paljon pienee. Ja sen huomasi tuossa, kun tehtiin rehuakin, se oli kuiva-ainepitoisuus myös. Vertasimme Next-maalannoitetta, kompleksilannoitetta Salpeteriin ja tulos oli hyvin selkeä. Next-maalannoitteella saimme kuiva-ainetta selvästi enemmän kuin Salpeterilla. Kuiva-aineprosentti oli noin 6,3 prosenttiyksikköä parempi. Sato-odotus kuiva-ainetta hehtaarilta Nextillä noin 7000 kiloa, joka oli noin lähes 800 kiloa enemmän kuin Salpeterin lannoitteella saatuna. Tuore sato-odotus oli pienempi, mutta se tarkoittaa käytännössä sitä, että ajoimme siiloon noin 4000 kiloa vähemmän vettä, mikä on vain hyvä asia. Raakavalkuaissato oli 125 kiloa enemmän hehtaarilta kuin Salpeterilla. Nitraattitasot olivat hyvin alhaiset. Next-lannoitteella vain 3500 milligrammaa kilossa kuiva-ainetta, kun Salpeterilla se oli lähes 9000 milligrammaa per kilo kuiva-ainetta, joka on jo lehmille haitallinen määrä. Eli vain 70% typpeä, mutta selkeästi enemmän kuiva-ainesatoa, selkeästi enemmän raakavalkuaista ja se raakavalkuainen oli parempi laatusta. Rehussa kuiva-aine 22%, 2 koneella polettiin rehunteon aikana, niin se puristemehu on tuolla rehussa eikä valu tänne etustalle. Mitä sä levit sen Nextin sinne peltoon? Joo, mähän keväällä hommasin ihan lannoitesuuttimet ruiskuun, mutta ne ei sitten sopinut meidän ruiskuun. Ja sitten ajettiin ihan viuhkasuuttimella ja hyvin se aine meni sieltä läpi, että ei ollut mitään ongelmia. No, miltä se ensimmäisen kesän sadonteon jälkeen tuntuu nyt? No kyllä tämä tosi mielenkiintoinen keissi on ollut, ja kunhan saadaan tämä loppuyhteenveto tehtyä ja koko kesän satomäärät ylös ja voidaan verrata sitä siihen niin Salpeteria ja nestemäistä lannoitetta, niin kyllä mielenkiintoista, että ruokinnassa me ei pystytty, koska se on täällä isossa massassa se, niin ei voida erotella sitä syöntikykyä ja maittavuutta, mutta muuten ihan hyvä. Niin, kyllä joo, että avoimin mielin.